Ja mitä parhainta joulukuun loppupuolta kaikille ja tervetuloa taas uuden videon pariin. Ja tänään me lähdetään availemaan Sword and Shield-sarjan kaikki pakat sekä Scarlet and Violet setin kaikki pakat, mikä tähän asti julkaistu. Tosiaan näitä löytyy 17 kappaletta ja näitä löytyy tähän mennessä 5 kappaletta. Ja poishan näistä on jätetty tommoitteet mäkkäripromot ja Halloween-kortit, et niitä ei nähdä tänään, mutta löytyy muun muassa base-settiä Sword and Shieldistä, Champions-pättiä ja kaikki muut mahdolliset. Sekä Paradox Riftit, 151, Obsidian Flamesit, jne. Tosiaan lähdetään pistää kortit pöydälle ja tehdään niin päin, että lähdetään availemaan tuolta uusimmasta tänne vanhimpaan päin näitä pakkoja. Toivotaan huippuvetoja. Ja siinähän ne kaikki kaunokaiset on. Yhteensä kaikki 22 pakkaa. Ja ennen kuin lähdetään availemaan, mä haluaisin muistuttaa teitä, että tämän Pokemon Holiday-kalenterin avaukset löytyy TikTokista. Joka päivä joulukuussa tullut yksi avaus ja tulee aina 25 päivään asti, että siinä on 25 luukkua. Ja tänne yllätyspaketit, mitkä tänne kirjeeseen tulee, niin nämä löytyy YouTube Reelsin puolelta. Suosittelen kans käydä tsekkaa, siellä on jo tähän mennessä aika siistejä avauksia ollut ja tulee aina joulukuun 24 päivään asti se joulukalenteri. Ja sitten itse asiaan, eli Scarlet and Violet vastaan Sword and Shield. Katsotaan, mistä tulee paras veto. Mä oikeastaan aika innoissaan tästä avauksesta, koska tässä on useampi tai pari settiä, mitä mä en ole avannut itse vielä ollenkaan tähän mennessä. Ja useampi setti, mitä mä oon avannut ihan pari kappaletta. Joten hienoja kortteja näkemästä itsellä näistä seteistä. Toivotaan, että niitä tänään tulee. Ja tosiaan mehän lähdettiin uusimmasta vanhimpaan päin liikkeelle, joten Paradox Rift saa olla ensimmäinen pakka. Ei muuta kuin itse asiaan. Altaria EX heti ensimmäisestä pakasta. Mahtavaa. Tästä on hyvä jatkaa. 151 pakan kimppuun. Ja Flareon holo. Ja seuraavana me lähdetään Obsidian Flamesin kimppuun. Ja tässä vaiheessa mä haluaisin, että ennen kuin jatkat videon katsomista, niin kommentoi mikä näistä kaikista on sun lempisetti. Mä voisin omasta sanoa ehkä äsken avattu 151. Se on totta kai, kun se alkuperäinen kanton aikaan oma suosikki, niin se on kyllä näistä varsinkin uudemmista seteistä ehdoton oma lemppari. Vanhemmista mä ootan ehkä
tänään eniten Champions Pathia. Mä en oo avannut sitä vielä yhtään pakkaa, joten täysin uutta mulle, ei voi tietää mitä tulee. Mutta sitten Obsidian Flamesin kimppuun. Ja Glimmora EX sieltä. Mahtavaa. Upea kortti. Hyvä, hyvä. Ja seuraavana vuorossa Paldea Evolved. Scarlet and Violet setin toisiksi viimeinen pakka. Sen jälkeen päästään koko Sword and Shield setin kimppuun. Ja Keruletke Holo. Ja seuraavana Scarlet and Violet Base setin kimppuun. Viimeinen pakka tästä setistä. Sitten Sword and Shieldin kimppuun. Let's go. Ja Kingambit Holo. Siinä olisi Scarlet and Violet setti takana. Ja pari EX-korttiahan sieltä tuli. Toinen Paradox Rift-sarjasta ja toinen Obsidian Flames-sarjasta. Muuten tuli holoja muista. Tästä on hyvä jatkaa eteenpäin. Ja nyt kun on Sword and Shield-setti jäljellä, mehän lähdetään uusimmasta vanhimpaan niissäkin. Joten tuolta reunasta liikkeelle servi vedetään näin. Ja sitten siirrytään alariville Evolving Skissin pariin ja sieltä tänne Base-setin pariin. Ei muuta kuin availemaan. Raikou. Vitsi on upea kortti. Aivan älyttömän hieno. Mitä vielä? Ja Charude Holo. Ai vitsi, tää on makea kortti. Aivan älyttömän hieno. Aika mahtava startti Sword and Shield-sarjalle. Come on! Ja tuosta nopeasti tarkastettuna tämän kortin arvo on noin tuossa 15 ja 20 euron väliin, joten aivan mahtava veto. Mutta sen lisäksi, että tämä on myös hyvä hintainen, niin tämä on aivan älyttömän upea mun mielestä tämä kortti. Todella hieno, todella hieno. Nyt tulee vähän paineita muille pakoille, mutta kyllähän me tästä vielä parannetaan. Toivottavasti. Ei muuta kuin eteenpäin. Ja seuraavana meillä on vuorossa Silver Tempest. Ui.
Sieltä ei niin hyvää tullut. Ja seuraavana Lost Origin. Ja Darkrai Holo. Ja seuraavana me lähdetään Pokemon Go-pakan pariin. Ja Melmetal V. Mahtavaa, mahtavaa. Hieno kortti. Ja seuraavana vuorossa Astral Radiance. Sieltä ei tullut edes holokorttia, reverse holo, mutta muuta ei. Ja seuraavana Brilliant Stars ja Sarisarkkuasin valitsin totta kai. Ja siinä se Golurk Reverse. Ja seuraavana ylärivin toiseksi viimeinen pakka, ja sehän on Fusion Strike. Ja jos en ole ihan väärin käsittänyt, niin se kun tässä on tää 264 korttia, niin se tekee Fusion Strikeista myös sen, että siinä on huonoin pull rate. Eli suomennettuna käytännössä vetojen mahdollisuus. Mutta tästä voi myös muun muassa sen kuuluisan Gengarin saada, mitä itse ainakin on metsästänyt ja toivon vielä saavani sen todellakin. No, ei tullut Gengaria tällä kertaa. Ja sitten olisi Celebrations, ja tämähän sisältää vain 4 korttia. Näitä mä en ole itse avannut vielä yhtäkään. Nämä oli apaattiarallaa 10 euron luokkaa, joten suhteellisen arvokas pakka. Varsinkin siihen näin, kun siellä on se 4 korttia. Siinä koodikortti teille, ja jos en väärin muista, niin se oli näin, niin sitten meillä olisi se viimeinen kortti, se paras kortti. Voin olla väärässäkin. Tää on hieno tää Dialkia-kortti. Näyttäisi mä tuon tältä hololta heti. Aina on kaikki näköjään tämmösiä kiiltäviä. Upeita on. Ja seuraavana Pikachu Full Artti. Come on! Mahtavaa, tää on hieno, tää on hieno. Ja mikä meillä on viimetteenä? Ho-Oh. Tää Pikachu on mahtava. Hieno kortti, hieno kortti. Ja legendaarinen. Mahtavaa, mahtavaa. Ja sit järjestellään vähän uusiksi.
Noin. Ja sittenhän me lähdetään Evolving Skiespakan pariin. Ja täältähän me totta kai se kuuluisa Umbreoni about, olisikohan se vieläkin semmoinen 400-500 € se kortti. Toivotaan parasta. Hyvä tuuri saa käydä. No, ei tullut Umbreoni. Ja jäljellä vielä finaalikahdeksikko ja Chilling Regnillä jatkuu. Ja ei edes holoa. Ja seuraavana Battle Styles. Ja ei oikeastaan mitään. Ja Shining Fates ja Charizard kuosi totta kai. Mikäs tää on? Erikoinen holo. Aivan älyttömän upea. Mikäs toi merkki on tuolla? Tommonen värikäs. Tää onkin täytyy itse perehtyä nopeasti. Ja ei tullut muuta. Tää on aivan älyttömän upea. Jes. No, ei sen ihmeellisempi. Rare-kortti näytti olevan ja noin vajaa pari euroa hintaa. Tää on älyttömän siisti. Pakko sanoa. Mutta eteenpäin. Vivid Voltage. Vivid Voltage. Pikachu kuvasi totta kai. Mä yritin valita näistä vähän niinku omia lemppareita näistä kuvaseista. Melkein kaikista löytyi koko full art setti. Electrike holo, reverse holo ja ei edes holo. Ja finaalinelikko. Seuraavana Champions Path. Vähän tekis mieli jättää tää myöhemmäksi, mutta järjestyksessä mennään. Tosiaan meikälle ehkä eniten odotettu pakka näistä kaikista, mitä tässä tänään oli. Ja myös mun ensimmäinen tämmönen pakka. En aiemmin avannut tätä settiä yhtä pakkaa. Toivotaan, että jotain hyvää saadaan. Professori Reverse ja Sentiskok holo. No, ei se mitään. Seuraavana kolmanneksi viimeinen pakka ja Darkness Aplache.
Larvitar Reverse ja ei muuta. Ja finaalikaksikko Rebel Class ja Base-setti. Siellä on upea Snorlax Quasio ottamassa viimetteenä, mutta lähdetään tästä ensin liikkeelle. Appletun Reverse ja Koalossal Holo. Ja viimeisen pakan kimppuun. Sword and Shieldin Base-setti. Drapion. Ei sen kummempia viimeisistä pakoista. Ja ennen kuin lopetellaan video, niin käydään mun lempparit, mitä tänään saatiin. Tai muutama lempparikortti, mitä tänään saatiin, niin läpi. Tässä oli Paradox Riftistä Altaria EX. Sitten oli Obsidian Flamesista Glimmora EX. Ja sitten oli Melmetal V Pokemon Go-setistä. Mun mielestä tämä Kyogre oli hieno. Tämä oli jotenkin upea tää värillinen holo käytännössä tässä. Ja sitten meillä oli tää Pikachu. Tää oli mun mielestä älyttömän siisti tosta Celebration-setistä. Ja oma suosikki, mitä tänään vedettiin, niin Raikou ja samalla kallein kortti, mitä myös tänään saatiin. Hinta oli tuolla 15 ja 20 euron väliin. Aivan älyttömän siisti mun mielestä. Mutta hei, aivan älyttömän iso kiitos, että katsoit videon. Kommentoi, mikä oli sun lempikortti. Oliko joku noista, mitä mä äsken esittelin, vai joku muu. Mikä oli sun lempisetti ylipäätänsä näistä, mitä tänään avattiin. Ja muistutuksena vielä, että Holiday-kalenteri Pokemonin avaukset löytyy TikTokin puolelta ja tästä kirjekuoresta, mihin ilmestyy joka päivä joulukuussa uusi yllätys. Paketti tai mitä muuta kaikkea mahdollista, niin ne löytyy YouTube Reelsien puolelta. Käy tsekkaa molemmat. Tämä video oli tässä. Seuraavaan kertaan. Bye bye.